nyt sulla on toinen tollanen joukkueen yhteinen jääharjoitus takana. Mitäs tänään torstaipäivänä käytiin läpi? No aika palauttava treeni oli tossa ja saatiin vähän jalkoja taas liikkeelle ja huomista varten sit kuntoon. Niin ihan mukava treeni. Eilen Keupaa vastaan jatkoaika tappio täällä kotikaukalossa. Mikä meni pelaajan näkökulmasta vikaan? No ei saatu riittävästi maaleja tehtyä, kaveri oli taas tehokas maalipaikka. Se vähän lopetettiin pelaaminen siinä välillä. Et pelattiin hyviä jaksoja, sitten tuli vähän huonompia jaksoja siinä samassa. Niin sitten se vaan oli tasainen peli sitten loppuviimeksi ja sitten hävittiin jatkoajalla vielä. Sulla meni alkukausi tuolla Tapparassa ja sitten Lekissä Mestistä. Kerro vähän kouvolalaisille, että miten oma alkukausi on tähän asti kulunut, kun nyt julkaistiin tämä loppukauden paluumuutto Kouvola. No kyllä se meni ihan hyvin. Tuossa sai syksyn hyvin reenattua siellä Tapparan mukana ja pääsi pari peliä siellä pelaamaan. Ja sitten Lempäläs aika paljon tuli käytyä siinä syksyn aikana. Ja siellä oli alku vähän vaikea, mutta sitten alkoi vähän löytyä peli. Sielläkin pienessä kaukalossa on ihan eri peli, mitä tää pelataan. Että miekkaillaan vaan ja sitten katsotaan, että kuka laittaa kiekkoa verkkoon. Et pisteiden muodossakin meni ihan ok alkukauseen ja tästä pitäisi vaan jatkaa samalla. Mites Kouvolassa, onko tullut mitään uusia harjoitusmuotoja esim. Avantoinnin muodossa? Se ei ole uusi, että me käytiin aika paljon tuolla Tampereellakin noiden pelikavereiden kanssa uimassa, että se tekee hyvää palautumisen kannalta, mutta nyt on onneksi löytynyt täältäkin jätkiä, ketä sinne uskaltaa lähteä, että muutama maitonaamakin pitää saada vielä mukaan tuosta, niin saadaan kunnon porukka kasaan. Entäs viime kaudelta, jos muistellaan aikaa Kouvolassa, niin mitäs nuo pubivisat ja kiekkovisat ja urheiluvisat, kaikki muut meni? Kyllähän ne hyvin meni, taisin aina kärkisijoilla kuitenkin olla siellä. Varmaan niin kuin yhteistuloksessa otin voitonkin siitä koko kisasta. Että ei tää semmosia kiekkotietä ei ollut niin paljon. Mitenkäs toi jäynäkierre nyt sun palun jälkeen, niin onko siihen mitään kommentoitavaa? Ei mulla yleensä näihin mitään kommentoitavaa. Niitä aina sattuu silloin tällöin ja mua syytetään aika kovin ja mitään en myönnä tietenkään. Joku saattaa olla mun tekosia ja joku saattaa olla joku mun tekosia, mutta toivotaan, että niitä tulee. Ne piristää kuitenkin ilmapiiriä tossa aina. Kuinka paljon muistat viime keväästä, kuka teki ratkaisevan finaalin voittomaaliksi jääneen 1-0 osuman? Nyt ei oikein muistu kyllä mieleen, että Karjavaara taisi ainakin tehdä 2 maalia siinä pelissä ja oli ihan dominoi koko peli, että muuta en oikein muista, että miten se mahtoi mennä. Huhtala tulee apuun, Mäkelä saa Tuomiselle, Tuominen tekee maalin 1-0, KK johtoon, Henri Tuominen on avausmaalin tekijä ja hallihan repeää samankin aivan liitoksista, loistava pääty peli sieltä KK:lta väkisin. Kiekko riisto ja ei muuta kuin kiekkoa maalille sieltä Tuomiselta kylmän viileä ratkaisu tässä rystyllä längeistä sisään. Ja sitten jos käännetään katseet tulevaan, kova viikonloppu, Jukurit vierassa ja Leki kotona. Mitä ajatuksia ylipäätään tästä tulevasta? No tulee kovat pelit ole, että tietenkin toi tahti on tiivis, 3 peliä taas tähän viikkoon ja tässä on monta peliä ennen joulua, täytyy vaan pisteet yrittää raapia sieltä. Että varmaan toi tulee olla tosi kova peli, toi Mikkelin peli, että täytyy vaan valmistautua hyvin siihen ja saada paremmin jalat liikkeelle kuin keskiviikkoon, niin kyllä siitä lähtee. Sen kovan Jukurit-pelin jälkeen sitten takaisin kotikaukaloon ja siellä vanhat joukkuekaverit vastassa. Mitä ajatuksia Lekin kohtaamisesta? No ei siinä sen suurempaa, että vähän siinä modestetaan kavereita ja sitten pelataan ihan tosissaan vastakkain. Että ollaan kavereita kentän ulkopuolelle ja sitten taas kentällä, niin tapellaan voitosta.